Se oli ihan täyttä kilpailua käytännössä, ohittamista toisistaan. Ja lähti käyntiin kerrasta. Kumma juttu. Ei tää mikään Honda on. No niin Sami, ensimmäinen ajo takana ja siellä oli pikkusen ruuhka. No joo, ruuhkaa oli kuin torilla perhana. Että oli maalaismarkkinat menossa. Että oli kaiken karvasta autoa siellä radalla ja eri tasosta. Että oli niinku oikeasti todella vaaratilanteita. Että siellä niinku, miten vois sanoa, ei tullut Taimätäkin perusluonne niinku oikein kysymykseen tässä ajossa. Että se oli ihan täyttä kilpailua käytännössä, ohittamista toisistaan. No, semmonen tää Saksan Taimätäkin on, että pistetään 40 autoa radalle ja nopeusero on yli 30 sekuntia nopeamman ja hitaamman välissä, niin siellä tulee vaan tilanteita. Vähän harmittaa, että meni renkaat nyt tossa kierroksessa vähän hukkaan, että se oli semmoista ajelua. Ja sitten meillä on tietysti vähän ongelmia, että mulla hävisi kaasusta tehot kokonaan, eli mä olin tuossa pääsuoralla, niin kaasu pohjassa ja auto kuppasi itteensä täysin nollatilaan. Ja sitten se vasta kun kaasun nosti hetken päästä ylös, niin palautui ja taas tuli kaasu takaisin. Ja siinä nyt on jotain poliongelmaa vähän meillä, että ruvetaan tutkimaan sitä, että tää rata on niin pomppusa niin kuin näkyy videosta. Niin siellä on koko aika semmonen hyppiminen tuolla auton kyydissä tuossa pääsuoralla, että se laukkaa se vajaa 300 ja se pompottaa niin kovaa, että siellä niinku osat rupee helisee irti tosta autosta sillä voimalla. No, siinä mitään pieniä fiksauksia kuitenkin ja valmistaudutaan seuraavaan settiin. Joo, ja lähdetään käymään ohjaajakokouksessa, joka alkaa ihan kohta. Kerrotko nyt kuitenkin, että mitä tässä tehtiin näillä pikkusäännöillä? Me vielä säädetty, me valmisteltiin säätöjä. Ai nyt ruvetaan vasta säätämään. Ei kun sitten finaali. Okei. Annetaan nyt kuskille edes 2 sessioon sama auto. Jeder schön Platz hat. Und dann, wenn ihr reinfahrt, fahrt ihr ganz normal wie die anderen Tage auch wieder raus aus der Piste. Tuliko selväksi? Genau. Nyt on jotain hyttysiä tai kärpäsiä tuolla, en mä muuta. Ist das so, dass ihr in der Pit Lane von uns sortiert werdet? Und deswegen ist das wichtig, dass ihr 10 Minuten vorher... Seuraavaksi sitten lähdetään yrittämään puhtaalle radalle kierrosennätystä. Joo, eli saadaan rata tyhjäksi meille tuohon väliin semmonen näytösajo, että me päästään kokeilemaan ihan suoraan nopeata kierrosaikaa ilman pujottelua. Että
Turn your eyes. They're coming. From the land of 1,000 lakes. From the freezing north. They rise. Not born into this. Built for it. Piece by piece. Day by day. Failure by failure. Until nothing was left but fire. Jotain on niinku renkailla sitten eka sessio venähti tietysti, niin se syö rengasta paljon. Ja painetta on. Reilusti. No siis. Pitää olla. Joo. Se niin takapää oli ihan semmonen, että se oli kuin joka mutkassa niinku sivulla. Ei niinku purru yhtään. Siellä meinaa, se kiersi mustaa viivaa niinku sit kun ajoi toisen kierroksen, kun mä katsoin, niin siellä menee jäljet koko mutka, kun menee. Eli pitoa tarvii vielä. Joo, ei pitoa yhtään. Mikä oli lopputulos ja mikä on kuljettajan mietteet? No se meni ihan penkin alle, että olisi pitänyt tarkastaa renkaat aikaisemmin. Että renkaista on kudokset paskana sisäpuolet reunoilta ja se murti sitä rengasta niin paljon alle, että sieltä se sivuttaispito ei ollut ollenkaan mutkissa. Niin kello ei vaan tykkää siitä, vaikka kun yritti väkisin ajaa, niin se murtaa sen sinne alle ja ei siitä tule aikaa. Että nyt laitetaan sitten superläpille uudet pyörät, että ajetaan sitten taas rengasvarasto tyhjäksi ennen viimeisiä kisoja näköjään. Että niin ne vaan tuntuu hajoavan tässä hommassa. Eli rengasongelmat on, mitkä aiheuttaa meille haasteita. Joo, ja vaikka me saatiin nyt aika reilustikin ilman vastusta pois, ei niinkään downforcea, vaan ilman vastusta. Täällä pikku säännöllä. Ei me vielä säädetty, me valmisteltiin säätöjä, kun sitten finaali. Aina tuossa suoralla sitä rengasta niin kasaan, niin ei se riittänyt vielä. Että enempää ei voi tehdä paljon muutosta, koska sitten taas peräpäästä tulee niin liukas tuolla hitaissa mutkissa ja sitten taas ruvetaan kuluttaa renkaan pintaa aika rajusti ja taitaa renkaan pintarikki siitä. Ja ollaan vähän semmoisen puun ja kuoren välissä, että pitää löytää se oikea ratkaisu siihen tässä välissä. Että katsotaan. Mä uskon, että nyt kun saa uudet pyörät, vaikka ei nyt ihan heti lämpimät ole tuossa pusseissa, niin lämmitetään ne ekalla läpillä sitten tarpeeksi kuumaksi. Eli finaalissa tullaan vetämään täysin. Vedetään niin täysin, että lippulat vinkuu. Ai että kuvaajallakin on aika nauttia kisapäivän erikoinen, eli Italian pata. Aina on vähän kädet täynnä tällä tapahtumassa. Palkattiin tällainen saksalainen tarjoilija, laitettiin sille rusetti kaulaan, niin sekin näyttää suomalaiselta. Mutta hyvin se on hoitanut homma. Se alkoi hupeilemaan heti kun saatiin jätkä hommiin ja tämähän on varsinainen kultakimpale löydetty täältä keskeltä Saksaa. Kultakunn sprecher suomea. Ein bisschen kyllä. Boah, was stimmt mit dir nicht, Mika? That is good. It's great. Scheiße.
stay my face. Miksi Sami nyt mene ohi? Riittikö se? Se oli 1.20 ja jotakin. Pretty impressed by that. Bringing us up 20. Ihan alright. Säätitä teki erilaiselta. Joo, mä oon syönyt semmoista hiusseerumia. Se alkoi tänään toimia. Joo. Harmony. Yeah. Thank you. Thank you. Mikä aika oli? 1.20, 7.95. Thank you so much. Onko kauppa käynyt? Ei täällä perkele kuule missään Täällä on mitään. niinku... Mut hei, Sami Sivonen, onneksi olkoon Raisbrennen taimätäkilpailun voittaja. Vielä meille jäi vähän parannettavaa siinä niinku rataennätykseen ja se on vain enemmän kotiläksyjä meille. Että vielä oli takapään pidon kanssa ongelmia, että se ei niinku oikein purru. Varsinkin niinku mutkasta lähtiessä, niin siinä oli ongelma ja mutkan aikana, että se tuppasi niinku antaa aika paljon alle se pyörä. Mutta on huomattavasti parempi kuin ennätysvedolla. Oli joo, kun nyt rengas toimi kumminkin, että nyt pystyy ajaa jo rengasta vasten, mutta että nyt oli ihan niinku mekaanisesta pidosta ehkä enemmänkin kiinni, että meidän pitää saada sitä downforcea nyt vähän valjastettua oikein lailla sinne. Tuossa oli tuo lähdönjärjestelyä, oli vähän, siitä tapahtui radalla kuitenkin muutoksia vielä siihen, niin miten se oli sovittu juttu kuskien välillä, niin siihen sai kuitenkin ehjän kierroksen ilman esteitä. Joo, siinä Müllerin kanssa niin käytiin keskustelut ja hän oli heti sitä mieltä, että me ohi vaan, että hän ei jää pukkeeksi siinä, että
hänelle ei riitä kyyti siinä kummiskassi teessä, että me laskettiin 5 sekunnin sisään sinne radalle, niin se 5 sekuntia on aika lyhyt aika ja sitten mä annoin vähän sille imuvirta-apua sitten, että sekin sai tehtyä oma ennätyksensä siinä. Juuri näin. Hei, kiitos paljon, onneksi olkoon. Nyt lähdetään siivoamaan tilukset ja sitten vähän aikaa rentoudutaan. Kyllä, nyt 6 tuntia palkintojen jakoon ja eiköhän tässä nyt ole jonkun janojuomaa ansainnut tällä Kyllä, viikonlopulla. juu, kyllä, tällä työllä on se taisteluvoitto. Kyllä. Hei, Yes. tuonnesti kiitokset, kun katsoit tämän videon. Juuri sinä autat meitä tässä hommassa. Kiitos. Going to drift car first time ever in my life. Oh.